Täällä on taas Ossi. Hei joo. Nyt iltapäivällä on toisesta koirastani video. Katso. Rauhallisemmasta meidän vanhimmasta koirasta. Hyvästä hirvikoirasta. Jolle on ehkä ammuttu ihan sille itselle, kun se on ollut niin mahtavaa. Ehkä noin 30 hirveä. Kato vähän kameraa. Ja just sinne lentopalloon menoa. Niin, ja halusin vähän kertoa tästä lyhyellä videolla. On 3 serttiä saanut, eli täydellinen muotovalio. Joo, Elia! Joo. Noniin. Liina! Tässä on Liinan häkkiä. Tässä on 1/3 rakennuksesta. On sen sisäpaikkaa, pikkuinen mökki. Ja sitten tästä tämmönen alue. Missä on Liina? Ai sinne kysymys, meni oikein piiloon, katsoja! Ai jaa, taas sen uusi paikka. Eikö oo kiva kamera? Me Liina! Voi hömppeliini, se laitetaan Se juo niinkä päin. Juoni tahoja. Miksi sä mene sisälle, eikö niin kylmä? Minä, kato. Miksi se meni sisälle? Sulla on kylmä. Hello? Pelkääkö katsojia? No joo. Ei niissä ole mitään pelättävää. Paitsi joissakin. Kyllä se tykkää paljon rapsutuksia. Oliko sen korva alhaalla? Korva on ylhäällä. Alhaalla. Ylhäällä. Ylhäällä. Alhaalla. Ylhäällä. Alhaalla. Siinä mun kiva koira. Liina. Jokisa. Sano päin. Hei. Sano. Eikä huvita. Onko huono päivä? No jaa. Heippa se hei. Video loppuu tähän. Sano vielä jotain. Kato ees. Liina. Liina kato. Kato. No jaa. Hyvä loppu. Heippa.